Sua muistan vielä useinkin, yksin kun mä oon, kuin kynttilä on elämämme tää. Vain pieni tuuli joskus voi liekin sammuttaa, taas toisinaan se myrskyn kestää voi. Minun tarha sain, oli terälehdet juuri auenneet. Niin kaunista en koskaan, voi koskaan unhoittaa. Sen kesän oli minun kokonaan. Minkä auroi, sen ilta aina vei, näin elin nuoruuteni parhaimmain. Niin jäi mun ystävät, mut jäin myös itsekin. Oli syksy tullut myös mun elämään. Katson käsiin vanhoihin ja töihin tehtyihin. Ne kyyneleistä täyttyis tunnen sen. Tää aika elämästä on vuoro itsuun muun. Ja silloin laskut maksettava on. Minkä auroi, sen ilta aina vei, näin elin nuoruuteni parhaimmain. Niin jäi mun ystävät, mut jäin myös itsekin, oli syksy tullut myös mun elämään. Muistan vielä useinkin, yksin kun mä oon, kuin kynttilä on elämämme tää. Vai pieni tuuli joskus voi liekin sammuttaa, taas toisinaan se myrskyn kestää. Odotin, että milloin se käsi oikein nousee. Mä halusin kysyä sulta, kun tässä laulussa puhutaan yksinäisyydestä, niin miltä susta tuntuu silloin, kun sä olet täällä yksin? No kyllä, se on yksinäistä. Se on ihmisen elämä silloin. Mitä sä teet kaiket päivät? No minä kävelen sitten ikkunasta toiseen, katselen, että onko täällä liikettä tuolla ulkona, että... Mutta sitten kun tämä olisi mulla, niin ei tämä jalka, jos olisi kunnossa, niin kyllä minulla töitä riittäisi tässä. On 1354 tuo tontti. Niin, mutta nyt sä et niitä kykene tekemään. Mutta eihän minä pysty tekemään tosiaan, niin niitä minä sitten mielellään tekisin. Mutta... Mitäs sä nyt teet sitten päivisin? Katso telkkaria? No televisio, sitä tulee katsottua ja pienet... Tirsat vielä, kyllä ne varmaan tietää, mitä se tarkoittaa, tirsat. Se on nukkumista. Ja sitten sä kuuntelet radiota. No sitä radio, se on aina pauhaa tuossa, tässä nyt, tämä keittiössä. Se niin, on se pitää sulle seuraa. Se pitää minulle seuraa ja katselen sitten, että jos joku sattuisi tulemaan, niin aukasisin oven sitten ja... Mutta aika vähän vieraita käy. No onhan niitä, onhan se Olivia yksi, mikä tulee aina huomenna, kun tulee taas. Kyllä. Joo. No se on tärkeää, että semmosia on ja semmosia voi itse kierjestää, niin kuin tämä kumpe on semmonen, että se on sovittu, että se tulee kerran viikossa. Kyllä.
Laulellaan sitten ja vaikka se sanoo, ei hänellä, eihän minullakaan ole lauluääntä, mutta jokainen laulaa omalla äänellään. Sitten. Niin, se on tärkeää, että tekee asioita yhdessä. Sitten kahvit, jopa sekin keittää joskus tai sitten minä keitän sitten. Ja jos sitten sattuu olemaan pullaa, niin sitten tietysti sitä sitten ja siihen sokerit ja maijot ja semmoiset laita sitten, jos mun vuoro on, mutta se on ruvennut nyt tekemään aina halusta ihan tekee sitten sen. Niin, no se on parempi kuin vaikka keittiö on pieni tila, niin silti tämä liikkuminen särkee. Niin, tämä jalka kun on oikuttelee, niin voi olla, että ne on lattialla muuten ne maidot sun muut, että... Se on kiva, kun toinen auttaa. Niin totta kai. Se on tervejalkainen ihminen. Niin, kyllä. No, että sillä tavalla se aika kuluu sitten. Joo, kyllä se yksinäisyys ja varsinkin tämmöinen vanhusten yksinäisyys on aika kurjaa. On, joo. Varsinkin, kun sillä ei oikein itse mitään voi, jos on niinku huono jalka tai muuten huono kunto, niin ei sitä voi itse lähteä toisia tapaamaan. No, onneksi on mullekin ruoka tulee tänne sitten. Kotiin asti, että ei tarvitse lähteä tuonne minnekään kaupungille hakemaan. Jos olisi auto, tai auto on, mutta kun ei osta ajokorttia, niin kyllä minä sieltä kävisin hakemassa sitten ruokaa. Ehkä voisi olla parempaakin vaihtelevaa ruokaa sitten, mutta kun ei ole sitä ajokorttia. Mm. Toivottavasti se joskus huomaa sitten se... Mikä se onkaan se? Ai muistilääkäri. Muistilääkäri, että kunhan sekin vanhaksi tulee, niin sitten niin jos ei pääse menemään sitten hakemaan, niin se on niin kurjaa. Se on kurjaa, joo, mutta sä et varmasti ole ainut, joka tästä kärsii. No kyllä, se on selvä. Mutta... Tämä on hyvä muistutus, että pidetään yksinäisille vanhuksille seuraa, eikö niin? Muuten se elämä voi olla aika yksinäistä. Näin on. No.